Moikka kaikki katselijat, mie olen Lauri ja tervetuloa seurailemaan toista jaksoa The Legend of Zelda The Wind Waker HD läpipelusta. Viime kerralla uudet tuulet puhaltelivat tänne Outset Islandille, tai just koko pelin nimi on niinku Wind Waker, niinku tuulen heräys, niin uudet tuulet puhaltelivat, okei joo, huonot vitsit sikseen. Viime kerralla aloiteltiin tosiaan tää pelailu, me saatiin käsimme miekka ja sitten me päästiin muun muassa myös näkemään, kun joku satunnainen tyttö putosi tuonne metsään. Ja meidän tehtävä olisi nyt lähteä totta kai herrasmies Linkkinä pelastamaan hänet, ja lähdetään sitten vaan pidemmittä puhetta eteenpäin. Viime jakson lopussa oli myös kunnon strugelointia, kun mä en meinannut tietää mihin pitää mennä, mutta joo tosiaan nyt me päästään tänne metsään. Tässä on kyltti, luetaan mitä se meille sanoo. Älä mene sitä, tai älä tule tänne, no se ei meitä kiinnosta. Meillä on miekka ja me voidaan vääntää tämmönen, me voidaan ekaksi hajottaa tuo kyltti, ja sitten tosi nyrpein naamoin tehdä tämmönen spin-attackia noin siitä, kaataa melkein kaikki puut kerralla. Ja tosiaan, nyt päästään tämmöseen niinku Zelda-pelien yhteen perusasiaan, eli ruohon hakkaamiseen miekalla. Ruohostahan pystyy tuttuun tapaan löytämään rahaa ja vaikka mitä kaikkea muuta, niin... Ja raha tässä pelissä on noita rupiita, joita näette, tai joiden määrän näette tuolla oikeassa alakulmassa tällä hetkellä 88. Mä oon siis videopelaajien pelaajana tosi semmonen, että mä en pysty menemään eteenpäin, jos mä en oo hajottanut joka ikistä pientä ja isompaa asiaa, joka vaan on hajotettavissa. Mä yritän vähän välttää sitä, koska mä tiedän, että se on täysin turhaa tämmöisessä ei-100-prosenttisessa läpipelussa, varsinkin niin kuin mä sanoin, että tää ei tuu olemaan, joten mä en ihan jokaista paikkaa tuu tälleen penkomaan läpi, mutta ehkä nyt pääpiirteittäin. Ja kun täälläkin niinku, just jos on tämmösiä niinku pieniä oikeasti täysin turhia paikkoja, niin mä tykkään kyllä käydä läpi ja lukea kaikki kyltit, mutta mä niinku, tää on vähän hankalaa, kun on niinku tottunut viime aikoina vaan ite tiettikö pelaamaan pelejä, eikä sille, että selostaja pitäisi päästä eteenpäinkin koko ajan, niin se on aavistuksen hankalaa, mutta joo, ehkä me nyt vaan lähdetään katsomaan eteenpäin, ja täällä on silta. Zelda-peleissä, kun mä juostaan tämmösen niinku vaikka rotkon yli, niin tää Link hyppää automaattisesti. Mutta joo tosiaan mä nyt pyrin, että mä en hajota kaikkia, mä hajotan vaan suunnilleen sen verran mitä on pakko ja just tästä muutamat rahat otetaan talteen, koska ei ylimääräisestä rahasta ole tässä pelissä mitään sen isompaa haittaakaan. Me voidaan jossain kohin käydä katsomassa mitä tällä rahalla tehdään. Ja nyt me ollaan, hetkinen, annetaanko tälle paikalle nimeä? Ja siellä on tyttö pudonneena puuhun. Tuuri, niinku onni onnettomuudessa suoraan sanoen, että tuo terävä oksa ei mennyt sen läpi, niinku kuin paidasta. Ois voinut käydä vähän huonommin, mutta täällä näkyy olevan paljon puita. Tää on niinku tämmönen salamyhkäinen metsä, jos ei muuta. Täällä on niinku isompia puita ja sitten on pienempiä puita. Ehkä te huomasitte. Mennään katsomaan, miten me tuonne päästään. Ja tosiaan mä sanoin viime jaksossa, mä hetkinen avaan tuohon toisen ikkunan, no niin, pahoittelut tuosta. Pieni paussi tuosta. Mutta niin, mä sanoin viime jaksossa, että laittakaa ihmeessä videon kuvaukseen, tai ei videon kuvaukseen, vaan pistäkää kommenttikenttään kommentteja, mä sitten vastailen niihin videolla. Ennen kuin lähdetään vastaamaan kommentteihin, niin tuolla näkyisi olevan jonkun sortin vihollinen. Jos muistatte viime jaksosta, niin meillä oli se miekkatutoriaali, ja siinä sanottiin, että pitää käyttää tätä ZR, että me targetetaan vihollisen, ja näinhän minä teinkin, ja nyt vaan hakkaan sen siitä ennen kuin se tekee minua yhtään enempää damagea. Tää on vähän hankalaa, koska siinä miekkailututoriaalissa se vastustaja ei hyökynyt meitä kohin, ei tosin sillä, että ei kerennyt hyökkää tuokaan. Mutta niin, tänne oli Jaakko Kajasviita laittanut muutamia kysymyksiä. Tässä oli muutamia muitakin kommentteja, Jaakko laittanut muitakin kommentteja, mä en rupea näitä ihan kaikkia lukemaan lävitte, mutta täällä oli tullut kysymyksenä, että pakko vielä kysyä, että tuleeko myös striimejä tälle kanavalle vai pelkkiä videoita. Ja mä sitten tuohon kommenttiin vastasinkin, että todennäköisesti tulee pysymään ihan pelkkinä videoina, et siis mulla on kyllä kokemusta striimien tekemisestä noin niinku yleensä, mutta mä vihaan striimien tekemistä. Ei siksi, ettenkö mä tykkäis puhua livenä yleisölle, se on itse asiassa monesti paljon mielenkiintoisempaa ja mukavampaa kuin tälleen jälkitallenteena, tai teille jälkitallenteena kameran yli, tai kameran yli, videon yli, osaamme nyt melkein puhua, mut siinä on sitten vaan niinku se huono puoli, että livestriimissä mitä useimmin se tekniikka meinaa tulla ongelmaksi, ja nyt sieltä tulee lisää ei niin mukavan näköisiä kavereita. Me saatiin jo 2 noista alas, mutta, anteeksi, 1 tuommoinen alas, mutta nyt niitä on 2. Mä ekaksikin otan vähän etäisyyttä, ja sitten jos mä... Tää targettaussysteemi on muuten hyvä, mutta mä targettaa aina väärään kohtaan. Ja eikö tässä ole joku semmonenkin, että jos mä niinku odottelen tarpeeksi kauan, niin tähän tulee se joku A satunnaisesti näkyviin. Ja miten se hyppylyönti tehtiin noin, eli ekaksi A:ta ja sitten B:tä, sillä saa aika paljon damakea tehtyä noin ikään. Mä tuun varmaan suosimaan tuota hyppylyöntiä enemmän. Ja no niin, nyt me saatiin tää tyttökin hereille täältä.
Ei näytä kauhean vakuuttavalta. Tuo toiminta. Oksa katkeaa ja hän putoaa. Voi ei, toivottavasti ei ole mitään suurempaa hätää. Auts, se sattui. No niin, varmaan sattui, kun putoat Urpo alas. Ja tää on kyllä niinku, jos odotit, että sut tulis pelastamaan joku, niin niinku oikeasti tämmönen joku urhea ritori tai muuta vastaava, niin sitten tulee tämmönen hiippalakkiin pukeutunut ukkeli. No ihan sama, missä minä oikein olen, kyselee tämä tyttö. Ai niin, tämä valtava lintu tuli ja .. Tetra on tämän nimi ja niin tätä se varmaan odotti. Ja sitten tämmönen hiippalakkikaveri tulee. Mä en kyllä toisaalta tiedä, että olisinko mä halunnut, että tuommoinen pelastaja. Mä nyt, hoi siellä! Ja sitten heiluttelee käsiä, apua. Mä en näitä tekstityksiä jättää varmaan sen pidemmäksi aikaisin. Tätä on kanssa niinku, me tultiin pelastusretkelle. No niin, alkakaa tulla ihan sama. Ja sitten me vaan lähetään. Ok, voi kiva. Mutta rouva, mitenkäs tämä poika? Ja nyt tää on varmaan silleen, että just älä välitä hänestä alat tulla. Sinänsä huvittavaa, kun mä en tunne koko tyttöä, niin no, ei kai siinä. Ihmisiin voi tutustua monella tapaa, ainakin näin minä olettaisin. Hoi, isoveli. Onko tää nyt tää meidän Aryl-sisko? On, hän pääsi tänne. Eikö sinne kyltissä lukenut, että älä tule, sinä olet niin nuori, että sinulla ei ole tänne mitään asiaa. Mutta siis tässä näette taas tämän pelin niinku, varsinkin kun on tämmönen auringonvalo, auringonpaisteinen juttu, sitten näkyy tää grafiikka, niin se on upea. Ja voi ei, sieltä tulee meidän jokaisen rakastama lemppari lintu. Ja tuo Linkin ilme on jotain sanoinkuvailematon, mutta hän nappasi siskomme. Tää kattoo tonniset elimet, no niin, sinne meni. Ja ei Linki, älä ole idiootti, siinä on pudotus. Mutta minut saatiin kuin saatiinkin kiinni. Mä en tiedä, onko nää niinku merirosvot miten useasti tottunut pelastamaan toisia tällä tavalla, että ne rakentaa tämmösen niinku jonon tai tavallaan niinku ihmistikkaat alaspäin. Ja tämä Aryl tote, ei Aryl, kun mikä Tetra tuon tytön nimi oli, hän tosi, että no niin, se on mennyt, älä välitä hänestä, voi, näitä sattuu. No okei, okay, ehkä ihan noin ilkeästi. Mitä? Sinä haluat tulla meidän kanssamme laivaamme? Hetkinen, minulta ei kysytty. Ollaanko me lähdössä piraattien mukaan? Ymmärrätkö sinä, mitä sinä kysyt? Me olemme merirosvoja. Kyllä sinä tiedät, merirosvoja, merten terroristeja. No niin, varmasti olette jätetty myös kovia piraatissa omaa videopelejä, kun hetkinen. Mä luulen, että nämä merirosvot pöllii muuta kuin Wii ja Wii U-pelejä. Sitten tulee paljon kysymyksiä, että oletko sinä nyt aivan sata varma ja tiedätkö sinä, kuka minä olen? Hei, sinä siellä. Kuka se sinä olet? No, kyllä mäkin vähän ihmettelisin, jos tulisi tämmönen niinku siipi ukkeli, joka puhuu. Joo, me ei olla linnuista kiinnostuneita. No, justhan te olitte kiinnostuneita. Se iso lintu. Tähän no antaa olla. Tämä on joku aikamatkustaja. Oletteko menossa suurelle merelle? Pitkät korvat ovat hyödyksi ja pälä. Mä luulen, että siinä on taas jotain oikeaa tarinaa, mutta sehän ei meikäläistä kiinnosta. Skippaillaan valtaosa tekstityksestä, koska ei sillä ole mitään väliä. Mutta joo, tosiaan semmonen tuli vielä, ja Forsaken Fortressiin on aika varma, että tää tyttö, meidän siskomme oltaisiin viety, joten me ollaan varmaankin menossa sinne. Hyvä. Under circumstances, bla bla bla. Voi että kun mä voisin vaan niinku, ja nyt tää yrittää pelotella meitä, että ei pääse, tai että ei mentäis sinne. Olet niin pieni, että et varmaan osaa käyttää edes miekkaa, no voi että. Mutta niin semmonen jota mä olin, ja anteeksi kilpeä eikä miekkaa. Hyvänen aika, mä melkein osaan puhua. Tuo on hankala, kun pitäisi yrittää kommentoida jotenkin humoristisesti tuommoisen niinku katsiinin päälle. Mutta niin, semmonen pari perusjuttua mun kanavasta, jotka mä unohdin viime jaksossa jostain syystä mainita. Niin ihan ensimmäiseksikin, mähän sanon niinku, mä annoin mulle tässä pelissäkin heti hahmon nimeksi Lare. Mä sanon itteni useimmiten Lareksi, enkä Laureksi ja muuta vastaavaa. Niin jos sitä joku ihmettelee, että mikä homma, niin siis tosiaan se nyt voi varmaan päätellä, että kun siis Laure Vehkaja on koko nimeni. Ja Laureksi monet sattumaisin kututaan, koska harvemmin ihmisiä kututaan sukunimellä. Mutta niin, mua on koko elämäni käytännössä vaan sanottu Lareksi, se on ollut aina mun lempinimi. Ja siitä johtuen mä sanon itteni joskus Lareksi, ja se on niin paljon lyhyempi kuin Lauri. Onkin varmaan periaatteessa yhden kirjaimen lyhyempi, mutta hys. Se on vaan nopeampi sanoa, niin mä sanon itteni Lareksi. Ja saatte tekin sanoa ihan sama sanottu kuin Laureksi vai Lareksi. Ja sitten näistä videoista. Tähän mennessä
kun mä kuvaan tätä jaksoa, mä oon kerennyt julkaista yhden jakson Overcooked ja sitten tietysti se eka Wind Waker-jakson. Ne on tullut peräkkäisinä päivänä, eli lauantaina ja sunnuntaina, ja mä yritän tämän kakkosjakson saada maanantaille. Mutta mä en sit lupaa, että mä tuun päivittäin uploadaamaan videoita. Viikonloppuisin tietysti on helpompaa, kun ei oo muuta tekemistä. Tai no on muutakin tekemistä, mutta on väljempi aikataulu ja mulla on nyt menossa koeviikko, joten mulla on ensi viikollakin keskiviikko asti hyvin aikaa kuvata. Mun on varmaan vähän turha kertoa näitä päivämääriä, jos joku katsoo tätä läpipeluta hirveästi myöhemmin, mutta joo, mennään hakemaan se kilpi. Jos muistatte, niin nyt se oli sitten tosiaan täällä meidän talossa siellä yläkerran seinällä. Käydään katsomassa ja täällä on hiljaista. Siinä on meidän grandma. Mitä tapahtuu? Isoäiti huolehtii sinusta, tai on huolissaan sinusta. Tässä taas näytetään mun englannin. Ja mitä? Kilpi onkin pois. Se on kadonnut. Minne se hävis? Se oli siinä. Ei oo pudonnut. Eikö oo peli klitsannut sen, että en sanonut, okei, joo. Katsotaanpa alhaalla. Siellä on isoäiti kääntyneenä ympäri. Lore. Etsitkö sinä tätä, tai onko tämä se, mitä sinä etsit? Hyrule kilpi. Taitaa se vain olla. Ota se mukaasi. Ja minä sain Hero Shieldin. Ja siinä pälätettiin jotain, että kun legendat käyttivät sitä, niin käytät sinäkin. Ja voi, nyt tulee tunteellinen kohtaus. Sinun täytyy mennä tämän monsterin perään, joka nappasi Arylin. Olet kuitenkin varovainen ja muuta vastaavaa. Voi että, herkkä peli, herkät kohtaukset. Mä en herkistele videolla, joten joo ei. Nyt meillä on kilpi ja me pystytään sitä ZR:stä käyttämään. Jos mä en varmaan sitä tällä talon sisällä todennäköisesti pysty käyttämään. Mutta jos mä pikaisesti luin oikein, mitä tuo isoäiti sanoi, niin nyt kun mulla on miekka käytössä, ei, kun miekka, näin, niin mä pystyn ZR pohjassa, jo ZR, kun mä pidän pohjassa, niin mä pystyn käyttämään kilpeä, niin nyt minä en ota damakea. No nyt kun meillä on sitten tämä kilpikin mukana, niin katsotaanpa, olisiko tällä Tetralla meille jotain asiaa, kun hän oli niin vastainemmin minua kohtaan. Se on vain hyödytön vanha kilpi. Oletko sinä valmis? Mennään. No, ei kai tässä. Mä oon saarella tehnyt asioita, ei tännekään kannata jäädä. Tää on tylsää. Mä haluan niinku jännitystä mun elämäni, niin lähetään katsomaan. Ja siinä on tällainen, en metsäs tiedä millä nimellä tuota kututaan, äänitorvi. On nyt tosi virallinen nimi. Ja näin olemme lähteneet merirosvoseikkailulle. Pakko sanoa, että on muuten päheä laiva. Paljon mieluummin mä oon tämmösen kyydissä kuin tuolla mitättömällä pikkusaarella, jossa mä oon viettänyt koko elämäni. Mä oletan, että nää täysikäistyy 18-vuotiaina. Onnea, Lore! Hyvää onnea tai onnea siihen, että löytäisit Arylin. Pidä huolta itsestäni. No, voi kiitos, ainahan minä, te saaren 8 asukasta. Tässä huomaatte, siis varmaan asuisin tuolla, kun siellä on oikeasti joku 8 tyyppiä. No lol, ei kai sille oikein maha mitään. Ja voi ei, isoäiti on siellä murheellisen näköisenä katsomassa, eikä edes vilkuta. Ja Linkin ilme on surullinen. Tää on niinku omanlaisin. Yleensä ihmiset vilkuttaa yhdellä kerralla, Link heiluttaa rytmikkäästi kahdella kerralla. Miten kauan sinä meinasit tehdä tuota? Onko niinku arviota? Oletko ihan varma, ettei meidän pitäisi vielä kääntyä ympäri? Oikeasti ajattele sitä nyt. Ja nyt tää tyttö esittelee itsensä tosi tämmöisenä mahtipontisena, että minä olen tällainen uljas merillä liikkuja ja minä en tuollaisella saarella asu ja vielä voidaan sinun kaltaisesi maakravut viedä takaisin ja mitä näitä kaikkia muuta kliseitä nyt onkaan. Mutta hei, me ollaan laivalla. Ja tämä on nyt Tetra. Mä sanon tätä Tetrikseksi. Mitä Tetriksellä on asiaa? Lore, kuuntele. Et sinä nyt voi vain täällä seisoa paikallasi kannella. Sinun täytyy tehdä jotain. Olen sanonut tälle Nikolle, että hänen... Hei, täällä on suomalaisia, Niko. No mutta Niko, mennään puhumaan Nikolle. Katsotaan, ymmärtääkö se suomea. Kuka täällä on Niko? Haloo, Niko. Niko, kuuletko sinä minua? Otetaan kaukoputki ja yritetään tähystellä. Me nähdään Lokkeja. Oliko sen Lokin nimi? No, okei, on täällä. Olisiko se tämä ukkeli tässä? Puhutaan hänelle. Mennään kohti sinistä, joo. No sehän ei selvästi ollut Niko. Onkohan tuo poika? Se on varmaan Niko, eikö olekin? That Niko didn't make out half bad. Siis onko tää nyt niinku... Kaikki haluaa, että me puhumaan Nikolle, mutta sitten valtaosa on sitä mieltä, että se on joku ihan urpokaveri, ok. Onko hän Niko? Katsotaan, mitä hänellä on asia. Siis
jos tässä pelin alussa on joku semmoinen kohta, jota mä rakastan niinku graafisesti, niin se on tämä taustalla loistaa kuu ja auringonlasku. Voi, että sitä on upean näköinen. Hei Niko, sinun nimesi on siis Lore, eikö vain? Haha, no hän ei näytä olevan Niko, ok. Olisiko Niko sitten mahdollisesti täällä, jos me saadaan mennä sisään? No me ei saatu seisoskella kannella, niin mennään katsomaan sisälle. Minkä näköinen kaveri on Niko vai lieneikö hän edes täällä? Siellä on tynnyri. Voidaanko me mennä tynnyriin? Oh voi, eikö ei, me voidaan vaan kantaa tynnyriä ja hajottaa se, ok lol. Mitäs hänellä on asiaa? Pysähdy, se on Miss Tetran huone. Okei, joo. Monet todelliset merirosvot. Sanotko, hei sinä kaveri siinä, jos mä sanon sulle, että mulla on terän verran piratisoituja NES-pelejä mun koneella, niin alkaako kiinnostaa? Ai ei kiinnosta, mä en ole todellinen piraatti. Okei, no mennään etsimään se Niko. Se on varmaan täällä alakannella. Siellä on joku. Oletko sinä, Niko? On muuten pieni kaveri. Minä olen sinun valmentajasi, Niko. No niin, hyvä. Jaa, minun pitäisi läpäistä joku typerä testi, vai? No, lolo. Mikä on testi? Katsotaanpa, osaatko sinä. Ensimmäiseksi sinun täytyy painaa tätä kytkintä. Hei, Switch, minä pelaan tätä Wii Ulla. Ei minun pidä painaa Switchia, vaan Wii Uta. Sori, jos teitä häiritte enää mun ei millään tavalla hyvät puujalkavitsit. Mä oon hyvä näistä, en mä oo hyvä. Mä vaan tykkään itsekseni keksiä ja huutistella näille. Aitko sä niinku oikeasti näyttää, että mun pitää päästä tuonne toiselle puolelle? No vau. Wow. Ja sit tää on kans niinku, näet Zelda-pelit tykkää rikkoa niinku neljättä seinää, sun pitää käyttää L-ää heiluakse. Aa, kyllä, siis minäkin tiedän mikä on L, minä tiedän olevani videopelissä, no niin. Ja nyt tää sitten kysyy, että oletko ihan varma, että pääset tuonne. Jos sinä putoat missään kohdin, niin sinun täytyy aloittaa aivan alusta. Katsotaan nyt, täältä tulee vielä joku, että uskon, että et edes... No niin just, minä uskon, että sinulla menee noin vuoden verran ennen kuin läpäiset tämän testin. Jos olet nopeampi, niin saat palkinnon. Oliko se haaste? Tähän pitää nyt laittaa semmonen one year later. Okei, eikö sitä mitään huonoja pauvapesusienimeemiä? Meemejä tänne, mennään vaan täällä vitte. Tää on sen verran helppo, että meikäläisen pitäisi päästä tää ykösellä. Kyllä mä sen verran on Zelda-pelejä pelannut, että mä osaan hyppiä niinku liikkuviin objekteihin. Vaikka se kieltämättä saattaa toisinaan olla haasteellista. Jos olette Uncharted 1 pelannut, niin tiedätte muun muassa, että sen pelin kamera on ihan kauhea. Ei se nyt sentään tässä pelissä ole ihan niin surkea se kamera, joten meidän pitäisi kyllä ilman mitään tekosyitä pystyä menemään tää aika helposti lävitte. Tosin kun mä pelasin tätä ekaa kertaa, niin mulla meni noin vuoden verran päästä tänne lol, koska mä en pelannut tätä. Mitä sinäkö teit sen? Joo, minä olen todella ylpeä siitä, että... Minä, okei, se on vaan ok, ehkä antaa sille. Hetkinen, mitä? Saanko mä jotain tavaraa? Meillä on täällä jonkun sortin aarre, apua. Tätä ei oikeasti saisi antaa sitä aarretta mulle, ok lol. Siis tää on monisanainen kaveri, tai olisi ehkä vähän monisanaisempi kuin minä. Oi, nyt on nätti aarrearkku. Mitä se pitää sisällään? Otetaan siitä selvää. Me saatiin spoils backi. Mä voin pitää siellä tavaroita. Näki sitten mun tonniseteli ilme. Mä sain jonkun laukun. Kiitos. Ei kai siinä. Ja mä pystyn vissiin tuota näppäämään senkin johonkin näppäimeen, vai pystynkö? Pystyn. Mä laitan sen vaikka... Jos mä... Eiku, no niin joo. Mun pitää siis laittaa sinne varmaan ekaksi itemeitä. No ok, mä en kerennyt vielä tehdä sitä. Ja nyt joku huusi mua tuolta yläkannalta, niin ei jäädä ihmettelemään sen pidemmäksi aikaa tuota laukkua. Mä näppäilen nää itemit joskus. Niin mähän muuten tajusin, että tulla oikeassa yläkulmassa näette, että mitä mä oon mäpännyt mihinkin. Onpa kätevää. Eihän mun sitten on mitään niinku syytä näyttää tätä tuota... mikä tää on nimeltään. Eihän mun sitten mitään syytä näyttää tuota... Wii U Gamepadia teille. Ja sinne ei vissiin pääse edelleenkään. Nohö. Olisin halunnut mennä katsomaan, mitä on Tetran huoneessa. Tai Tetriksen huoneessa. Onkohan siellä alkuperäinen Nessi ja Tetris? Hei Lore! Minä olen täällä, ala tulla. Joo, kyllä, näin vain taidatkin olla. No mennään vielä katsomaan, mitä sulla... Vai hetkinen, näinkö minä väärin vai onko tuolla Forsaken Fortress? Hahaa, siellä se näkyisi olevan. No kiivetäänpä ylös ja otetaan kaukoputkella vähän tarkempi katsaus, että minkä näköinen rakennus meillä oikein on kyseessä. Ja toivottavasti täältä nyt näkee. Ainoa, mä en saanut ottaa mitään katsausta. Mitäs teit tämän Nikon kanssa?
Älä vai kerro, että te pelasitte jotain Stupid Game for Treasure. Enhän minä. No aivan sama, no niin hyvä. Onneksi sitä ei kiinnosta. Tämä kirottu saari tunnetaan Forsaken Fortressina. Wow, siellä on lamppuja. Ainakin on valoisa paikka, jos ei muuta. There are all sort of straight rumors about this place. Ja siellähän on se lintu, katso. Se näyttää vaaralliselta, joo siis. Katso, minä tiesin sen. No ethän sinä tiennyt. Se oli se meidän lintuystäväinen, joka tiesi sen. Ja siellä on myös ikkuna. Tarkoittaako se, että siskoni pidetään tuolla? Apua. Voi olla. But it looks like... Mutta näyttää sitten, että tätä paikkaa vartioidaan aika tiukasti. No, varmasti. Tämä ei nyt toimi. Meidät jäämme kiinni ennen kuin saamme maastouduttua tuonne. Tai rantauduttua tuonne. Mitäs ihmettä me tekisimme? Mä en pidä tuosta ilmeestä. Jaa. Mä en myöskään pidä tästä ajatuksesta. Älä näytä noin idiotilta. No voi kiitos. Mitä jos sut heitettäis tynnyrissä niinku tonne? Ovatko kaikki valmiita? Ja multa ei taas niinku kysytty minkään maailman mielipiteitä. 3, 2, 1. Mä rakastan näitä Linkin kasvoanimaatioita. Ne ovat niin todellisia. Ja sitten nää ulvahdukset. Tää vilkutus on niinku niin surullinen. En mä tiedä, on se ehkä parempi kuin se Linkin oma vilkutus, mutta voi hyvänä aika. Ja suoraan päin seinään. Hei, meidän miekkamme! No se meni sinne. Voi ei. Meillä ei ole miekkaa ja plöts! Sinne suoraan järveen. On se parempi pudota tämmöseen niinku vesialtaaseen, kuin että pudota suoraan tiilille. Sinähän olisi voinut lyödä päänsä. Ja me olemme saapuneet Forsaken Fortressiin. Hienoa. Ja Link osasi uudetti sinne automaattisesti. Ja tuota, meillähän ei ole sitä miekkaa, sanotaanko meille siitä vielä. Mutta joo, tuota, no okei, ei tarvitse sanoa, mutta tässä välissä, kun ollaan päästy pois Outset Islandilta ja ollaan päästy tämän eeppisen merirosvoseikkailun alkuun, niin mä sanoisin, että me voitais lopetella tää toinen jakso The Legend of Zelda The Wind Waker HD läpipeluuta tähän. Tässä välissä kiitos erittäin paljon kaikille, että katsoitte videon tänne asti. Jos piditte, niin laittakaa videolle tykkäys. Jos tykkäätte muuten mun kanavan sisällöstä, pistäkää kanava tilaukseen, ja jos teillä on kommentoitavaa liittyen mihin tahansa asiaan, että haluatte saada teidän kommentit videolle, niin pistäkää tuonne videon kommenttikenttään. Tässä välissä ei mulla enää muuta, tulevaisuuteen saakka minä olin Lauri, me nähdään silloin, ja sinne saakka se olisi mun puolesta vaan, että morjens!